Otta vaakki ylemmäs sinne ihan. Hyvä syöttö, et. Jäit seisoon siihen, käsi pystyssä, ei sillä voi pelata. Aki, sä oot kärkimies, mene sinne ihan ylös. Keskiviivalle. Hyvä Joonas. Parempihan sitten se tuolla pyöri. Tuonne sama läijä. Onne oli tuossa vieressä ihan. Oikki! Keskelle vauhilla! Oh,
Me vaaki ensimmäisenä. Mä topi keskemmälle tukemaan sinne vielä. Tuvaale. Sosun tila.